Kirjakoppa tässä taas, moi! Mä oon Aino-Maria. Moikka, mä oon Lotta. Ja tämänkertaisen videon aiheeksi me ollaan valittu rohkeus. Ja mä voisinkin aloittaa esittelemällä tämän Riina Mattilan esikoisromaanin Järistyksiä, jota mä voisin kuvailla itkettävän kauniiksi kirjaksi itsensä etsimisestä ja löytämisestä, ensirakkaudesta ja tietysti siitä rohkeudesta. Tämän kirjan päähenkilö Eelia on mun sukupuolinen, eli hän ei koe identifioituvansa tytöksi eikä pojaksi. Ja mun mielestä tässä kirjassa käsitellään tosi rohkeasti ja raikkaasti ennakkoluuloja, identiteettiä, erilaisuutta ja tietysti sitä sukupuolen tematiikkaa. Eelia asuu semmoisessa pienessä pesäpallokaupungiksi nimetyssä paikassa, jonne hän ei ole oikein koskaan tuntenut kuuluvansa. Ja vanhemmilta heltiäkin sitten lupa lähteä taidelukioon toiselle paikkakunnalle. Ja oikeastaan vasta siellä Eeliasta tuntuu, että koko maailma aukenisi hänelle. Ja sieltä löytyy ystäviä, oma paikka ja myöskin ensirakkaus Isla. Mun mielestä tässä kirjassa kuvataan tosi hienosti just sitä ensirakkautta ja kaikkea siihen liittyvää epävarmuutta. Sitä, miten toisaalta tekisi koko ajan mieli olla sen toisen lähellä, mutta just toisaalta se onkin se pelottavin asia. Kirjassa kuvataan myös mun mielestä tosi koskettavasti Eelian ja Eelian ystävän Karhun suhdetta ja sitä, miten se ystävyys muuttuu, kun toinen rakastuu. Ja kirjassa rohkeutta on se, että uskaltaa päästää toisen siihen lähelleen. Ja ennen kaikkea vaatii suurta rohkeutta pystyä olemaan oma itsensä. Kuulostaa kyllä tosi kiinnostavalta. Mulla on täällä vähän samoja teemoja. Mulla on tässä toi Elina Rouhiaisen Muistojen lukija, joka on eka osa tämmöstä urbaanifantasiatrilogiaa Väki. Ja nämä kirjat kertoo semmoisesta ryhmästä nuoria, joilla kaikilla on jokin erityislaatuinen taito, joka liittyy jotenkin ihmisten ajatuksiin tai tunteisiin tai aisteihin. Ja tämä kertoo siis 16-vuotiaasta Kiurusta, jolla on siis kyky lukea ihmisten muistoja. Ja Kiuru on elänyt semmoista ihan perusturvallista elämää Helsingistä ja siellä, missä kaikki jännittävä on tapahtunut lähinnä kirjoissa. Kunnes sitten Kiuru tutustuu tämmöisiin näihin kaltaisiinsa nuoriin ja sitten alkaakin tapahtua pelottavia asioita ihan oikeassa elämässä. Siellä on muun muassa tämmöinen Väki-niminen järjestö, joka jahtaa näitä nuoria ja näiden nuorten onkin sitten löydettävä nämä kykynsä ja uskallettava käyttää niitä, jotta he selviää hengissä. Tämän väen takia Kiuru joutuu muun muassa lintsaamaan koulusta ja se sitten aiheuttaa vähän ongelmia vanhempien kanssa. Ja niitä lisää sitten vielä tämmöiset selkkaukset Kiurun romanttisissa kuvioissa ja sitten tämmöiset epäilykset, jotka liittyy näihin uusiin ystäviin. No, tälleen etänyttyään sitten tämmöisistä omista entisistä kuvioistaan Kiuru sitten päättääkin lähteä ulkomaille opiskelemaan. Ja tässä kirjassa rohkeus löytyy tämmöisestä kumppanuudesta ja itsensä tuntemisesta ja elämänhalusta ja tämmöisestä itsenäistymisen kaipuusta. Ja näissä kirjoissa hahmot on kyllä tosi kiinnostavia ja moniulotteisia ja nämä kirjat itsessään ottaa rohkeasti kantaa tämmöisiin eri arvoisuuden teemoihin, niin kuin köyhyyteen ja rasismiin ja sukupuolen moninaisuuteen. Ja ne on tosi taitavasti punottu tänne osaksi juonta ja ne on siellä ihan sulassa sovussa kaiken romantiikan ja jännityksen ja fantasiaelementtien kanssa. Ja tästä on ilmestynyt toinenkin osa tämmönen Aistien varten, joka kertoo sitten tämän ryhmän toisesta jäsenestä Bollywoodista, joka on sitten mun sukupuolinen myös. Tosi hyviä. Kuulostaa kyllä tosi vaikuttavilta ja ajankohtaisilta kirjoilta. Joo, mulla olisi sitten J.S. Meresmaan Naakkamestari. Ja mun on kyllä pakko sanoa, että tää Naakkamestari lumos mut ihan täydellisesti ensi hetkestä lähtien ja ahminkin sen sitten yhdeltä istumalta. Tää on mun mielestä tosi kiehtova kirja. Aika erikoislaatuinenkin. Tämä yhdistelee vaihtoehtohistoriaa ja steampunkkia. Kirjan tapahtumat sijoittuu Tampereelle 1900-luvun taitteeseen. Ja tämän kirjan päähenkilö on Enni, jonka vanhemmat on kadonneet. Ja sen takia Enni on sitten joutunut jo pienestä pitäen tienaan oman elantonsa tämmöisessä valumestari Lundanin verstaassa huutolaisena. Ja Ennin toinen jalka on vammautunut ja sen takia hänen elämänpiiri onkin aika rajoittunut. Ja Enni usein kokeekin olevansa aika yksin, ja hänestä tuntuu, ettei hän ehkä oikein kuulu mihinkään. Mun mielestä Ennin hahmo on tosi koskettava ja tosi samaistuttava, koska varmasti aika moni meistä on joskus kokenut semmosia ulkopuolisuuden tunteita ja miettinyt ehkä sitä omaa paikkaa maailmassa. Rohkeus tässä kirjassa on sitä, että uskaltaa ottaa sen oman elämän ja oman kohtalon ikään kuin omiin käsiinsä. Ja myös tästä on ilmestynyt jatko-osa, tämmönen Hämärän säteet, jossa sitten seikkaillaan Imatralla, valtionhotellissa,
suosittelen myös tätä. Ja sen lisäksi tänä vuonna ilmestyy trilogian kolmas osa, Voimanpesä, ja sitä odotan kyllä todella innoissani. Mä myös, mä oon lukenut nuo kanssa, ne on kyllä tosi hyviä. Joo. Sitten mulla on täällä Nelli Hietalan Mia Martikaisen kärsimysviikko. Ja tää kertoo 17-vuotiaasta Miasta, joka on lähtökohtaisesti tosi rohkea ja rempseä mimmi. Mutta se ei ihan aina mene kuitenkaan niin. Mia on äitiensä kanssa mökkäilemässä saaressa. Ja sinne haaksi rikkoutuu sitten myrskyssä tämmönen vene, josta on bensaloppu. Ja siellä veneessä on Mia vähän vanhempi Taneli isänsä kanssa. No, Mia ja Taneli lähtevät sitten maihin hakemaan bensaa tähän veneeseen. Ja tämän reissun aikana heidän välilleen syntyy sutinaa. Mia on tottunut aina olemaan itsensä kontrollissa ja sitten hän hämmentääkin suuresti nämä tunteet, joita hän sitten kokee Tanelin lähellä. Ja tässä kirjassa rohkeus onkin sitä, että uskaltaa heittäytyä ja tuntea ja tehdä niin kuin itsestä tuntuu hyvältä. Tämä oli tämmöinen tosi kepeä ja nopea luettava ja sopii hyvin vaikkapa lomalukemiseksi. Semmoinen kesäinen kirja. Ja tästä on ilmestynyt toinenkin osa, eli Kenen joukoissa seisot, Mia Martikainen. Ja tämä taas keskittyy enemmän semmoisiin eläinoikeuskysymyksiin, mikä oli kyllä siis tosi kiinnostava sitten myös. Ja musta tommoset rohkeat hahmot on hyviä siitä, että niistä pystyy itsekin vähän saamaan rohkeutta semmoisissa tilanteissa, missä on vaikka vähän epävarma, niin olisi kiva kuulla, että onko teillä jotain semmoisia kirjoja, josta te olette saaneet rohkeutta tai semmoisia hahmoja? Joo, kuultaisi mielellään, jos teillä on jotain voimakirjoja tai hahmoja. Ja jos tykkäsitte videosta, niin tilatkaa meidän kanava ja kirjakopla löytyy myös Instagramista. Jes, ensi kertaan. Moi moi!